Okei. No niin, nyt hei. Nyt taitaa kuulua. Kuuluisiko nyt? No niin, nyt varmaan onnistuu. Hyvä. Yes, Piti painaa nyt. tuosta aloita kokous. Okei, no No niin, niin, sitten pieniä hyvä. teknisiä haasteita. No Mut niin, nyt hyvä, ilmeisesti kun nyt kuuluu, niin ei mene siihen, Joo. että kahdestaan täällä Joo. jutellaan. Kiva. Hyvä. No niin, hei. Mä oon Susanna Haapasalmi, mä oon Springhousen viestintäkoordinaattori. Muutama asia tähän alkuun ennen kuin päästetään meidän CV-klinikan kouluttaja Hanna Lahtilauteille. Eli voisin ihan alkuun lyhyesti kertoa Springhousesta. Eli me ollaan Starpoint-konserniin kuuluva valmennustalo ja me valmennetaan vuosittain tuhansia työnhakijoita kohti työtä, opintoja ja töihin. Ja tämä CV-klinikka, mihin olette nyt saapunut, on osa TE-toimistojen ja henkilöstöalan Helan järjestämää Koko Suomi rekrytoi -kampanjaviikkoa. Ja me ollaan näitä klinikoita nyt pitänyt tällä viikolla ympäri Suomea eri tapahtumissa ja verkossa niin Teamsille kuin Instalivenä. Ja tämä on nyt viimeinen CV-klinikka tällä kampanjaviikolla. Tosi kiva, kun olette päässyt mukaan meidän seuraksi tänne. Toivottavasti tästä on hyötyä. Tämä live-lähetys tallennetaan ja mä julkaisen tämän meidän somekanaviin, eli kannattaa ottaa seurantaan meidän somekanavat, niin jos jäi joku vaivaamaan tai unohtu tai kaipaa muistinvirkistystä, niin pääsee katsoa sitten myös jälkeenpäin. Vähän tästä tunnin sisällöstä, niin alkuun on nyt varattu puoli tuntia, jonka aikana Hanna esittää ja jakaa käytännön vinkkejä, kuinka sitä CVtä oikein parannetaan ja kuinka erottua sitten parhaalla mahdollisella tavalla tämän CVn avulla. Vaikka teillä on mahdollisuus sieltä avata mikit ja kamerat ja puhua, niin toivotaan, että annetaan alkuun tähän tämä puolituntinen Hannalle rauha vetää tätä klinikkaa. Jos tulee mieleen kysymyksiä, niin tuolla on toi Q&A ja chatti, niin sinne voi kirjoittaa kysymyksiä, niin Hanna sitten palaa niihin tämän esityksen jälkeen. Ja sitten tosiaan puoli tuntia sitten tästä tunnista, tuossa loppupuolella on varattu aikaa kysymyksiin, niin silloin saa myös ihan suullisesti kysyä, jos tulee mieleen jotain. Mulla ei ole muuta. Oikein mukavaa klinikkaa ja toivottavasti tästä on tosiaan teille hyötyä. Ole hyvä vaan, Hanna. Jes, no niin, kiva juttu. Hyvä. Eli tosiaan moikka vaan teille kaikille. Kiva nähdä, että teitä on paljon täällä kuuntelemassa tänään ja niin ihan selkeästi tämä aihe teitä kiinnostaa. Mun nimi on tosiaan Hanna Lahti. Toimin täällä Springhousella kouluttajana ja käytännössä mitä mä teen, niin toimin tosiaan ihan työnhakuvalmentajana ja sitten myöskin uraohjaajana ja olen nyt tässä vuosien varrella auttanut satoja asiakkaita sitten kohti uusia työ- ja uraraiteita sitten. Ja tosiaan tänään meillä oli tämä osaamispohjainen CV aiheena ja mulla on sitä varten täällä tämmöinen PowerPoint-esitys, niin lähdetään katsomaan, että saanko heti ensimmäisellä kerralla teille tämän näkyville täältä sitten. Katsotaanpas tuolta. Näkyykö nyt teille tämä jako? Hyvä, yes. Näkyy kyllä ja olen huomannut tässä, että joskus tämä saattaa sitten yhtäkkiä kaatua, että ette enää näe, kun mä vaihan sivuja, niin sitten vaan voitte huikata, että nyt ei enää jaa, niin laitetaan sitten uudelleen jako päälle, mutta toivotaan, että lähtee tosiaan sujuvasti tämä sitten tästä eteenpäin. Hyvä, eli tosiaan niin kuin tuossa jo sanoin, niin osaamispohjainen CV on meillä tänään aiheena. Ja ihan tähän alkuun tosiaan ajattelin, että haluan tosiaan käydä teidän kanssa tätä läpi, että miksi näihin työnhaun asiakirjoihin kannattaa panostaa ja ylipäätään miksi niitä kannattaa aina päivittää ja hioa sitten paremmaksi. Tosiaan tilastojen mukaan tällä hetkellä työnhakijoiden määrä on lisääntynyt nyt vuoden aikana lähes 30 000. Et nyt viime kuussa, syyskuussa 2024 työnhakijoita on ollut noin 30 000 enemmän mitä vuosi sitten samaan aikaan. Ja sitten taas samalla niiden ilmoitettujen avoimien työpaikkojen määrä on laskenut 53 000 työpaikalla, mikä on aika valtava lasku sitten ja käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että niitä hakijoita sitä yhtä työpaikkaa kohden on paljon aikaisempaa enemmän ja sitten se erottautuminen sieltä massasta on oikeasti tosi haasteellista.
Ja jotta sitten siellä työnhaussa päästäisiin erottautumaan niistä suurista hakijamassoista ja päästäisiin etenemään sinne työhaastatteluihin, niin olisi tosi tärkeää, että sitten siellä se CV olisi kunnossa ja toki myöskin sitten ne saatekirjeet, mutta että erityisesti se CV on nyt sellainen erittäin hyvä dokumentti, millä pystyy erottautumaan, niin siksi siihen kannattaa kiinnittää nyt erityisesti huomiota. Hyvä. Tähän alkuun ajattelen, että voitaisiin käydä ihan semmoisia yleisiä asioita läpi, kun puhutaan CVstä eli ansioluettelosta. Nämä tosiaan on semmoisia yleisiä vinkkejä, jotka koskee ihan kaikkia CVtä, että olisi sitten semmoinen perinteinen CV tai akateeminen CV tai sitten tämmöinen osaamispohjainen CV, niin nämä on kuitenkin tärkeitä aina sitten oli se tyyli siinä CVssä ihan mikä tahansa. Se semmoinen yleinen, mitä aina sanon, mikä on niin semmoinen ihan ensisijaisen tärkeä asia, kun sitä CVtä katsotaan, on se, että sen CVn olisi hyvä olla mielellään sen 1 sivun mittainen. Ja tiedän ja ymmärrän, että se voi monelle tuottaa haasteita saada sitten se kaikki informaatio sille 1 sivulle, etenkin jos sitä työkokemusta on oikeasti tosi paljon ja sitten niitä työpaikkoja on vaikka paljon ja koulutustakin, jos on kertynyt paljon, niin sen kasaaminen siihen 1 sivulle voi tuntua äkkiä tosi haasteelliselta. Mutta siitä huolimatta kannattaa aina pyrkiä saamaan se sinne 1 sivulle ja totta kai sitten jos on se tilanne, että tavallaan sitä ei millään saa, että tavallaan siitä tulee yksinkertaisesti semmoinen liian niin kuin puutteellinen sillä 1, niin sitten totta kai täytyy mennä sillä 2, mutta että pidetään kuitenkin semmoinen nyrkkisääntö, että yritetään edes saada sille 1 sivulle se kaikki tieto. Sitten tosiaan toinen asia, mikä on tosi hyvä myöskin huomioida, kun tehdään aina CVtä, on se, että CV on tarkoitus olla luonteeltaan semmoinen ammatillinen dokumentti. Ja tällä mä nyt tarkoitan nimenomaan sitä, että kun vielä joskus niin kuin sanotaan 10 vuotta sitten oli aika yleistä, että sinne CV:seen laitettiin niistä harrastuksista ja kerrottiin vaikka siviilisäätyä ja vähän perheestä, niin mä en enää niin kuin nykyään lähtisi tällaisia asioita ollenkaan tuomaan siinä CV:ssä esille, koska niillä asioilla ei loppupeleissä ole oikeastaan mitään merkitystä siihen työntekoon, niin pyritään pitämään se CV semmoisena ammatillisena dokumenttina, jossa kerrotaan teistä ja teidän osaamisesta, ei niinkään sitten niistä yksityiselämään kuuluvista asioista. Ja sitten tosiaan vielä tämä 3. semmoinen hyvä nyrkkisääntö on se, että tämä CV olisi hyvä olla sellainen selkeä ja helposti luettava. Eli tosiaan pyritään saamaan siitä semmoinen visuaalisesti ja sanallisesti selkeä, että kun sitä lukee, niin se ei ole liian raskas lukea, että se informaatio tavallaan niin kuin tulee helposti sieltä esille sitten. Ja tosiaan tämä osaamispohjainen CV myöskin, mistä nyt lähdetään sitten keskustelemaan kohta, niin se on ihan luontaisesti siinä myöskin pyritään siihen semmoisen selkeyteen ja semmoisen visuaaliseen helposti luettavuuteen. Ennen kuin hypätään tarkemmin tuohon osaamispohjaiseen CV:seen, niin voisi olla ihan hyvä myös käydä läpi, että tavallaan mitä se käytännössä tarkoittaa, että mitä eroa siinä on siihen perinteiseen CV:seen. Se perinteinen CV on yleensä semmoinen Wordillä laadittu dokumentti, johon on listattu teidän työkokemus, koulutus, yhteystiedot, suosittelijat ja sitten monesti on saatettu laittaa vaikka ne harrastuksetkin siihen. Ja tosiaan se, millä tavalla tämä osaamispohjainen CV sitten taas tästä perinteisestä eroaa, on se, että tässä osaamispohjaisessa CV:ssä se teidän osaaminen on paljon laajemmin tuotu esille, eli sitä ei tarvitse tavallaan niin kuin lukea tai arvailla sieltä teidän työkokemuksesta ja koulutuksesta, vaan se on tavallaan se osaaminen sanallistettu sinne vielä selkeämmin. Se on ehkä se semmoinen suurin eroavaisuus tässä osaamispohjaisessa CV:ssä. Ja se on ihan älyttömän hyvä tapa lähteä tekemään sitä CVtä, koska se on selkeästi luettava ja se myöskin herättää sen kiinnostuksen. Ja se ei tavallaan jätä sinne CVn lukijalle mitään arvauksien varaan, että tavallaan se osaaminen tulee hyvin selkeästi esille siitä.
Ja tosiaan teidän osaaminen on siinä CVn keskiössä. Ja tosiaan jotta me voidaan lähteä tekemään sellaista osaamispohjaista CVtä, niin on tosi tärkeää, että tavallaan kyetään tunnistamaan ja sitten sanoittamaan se osaaminen myöskin tosi hyvin. Ja ennen kuin lähdetään ollenkaan käymään läpi noita osaamispohjaisen CVn rakennuspalikoita, niin on tosi tärkeää, että tunnistetaan ja sanoitetaan se osaaminen. Ja moni teistä saattaa ehkä miettiä, että no miten se kannattaisi käytännössä lähteä tekemään, että miten sen oman osaamisen voisi tunnistaa, koska se on oikeasti aika hankala lähteä sanallistamaan, että jos nyt niin kuin lähtee joku teiltä kysymään sitä, että no hei, mitä sä osaat, niin se on yllättävän vaikea kysymys, vaikka kyllähän me kaikki sillä tavalla tiedetään, että mitä me osataan tehdä, mutta että se sanottaminen on monesti oikeasti aika haastavaa. Ja ehkä se semmoinen niin kuin yksinkertaisin ja mun mielestä ehkä kaikista toimivin vinkki siihen oman osaamisen tunnistamiseen ja sanottamiseen on nimenomaan se, että lähdetään palastelemaan sitä osaamista. Ja se palasteleminen alkaa ihan siitä, että otatte siis ihan kynän ja paperin ja lähdette siihen tavallaan askel askeleelta palastelemaan sen teidän osaamisen. Ja aloitetaan se osaamisen palastelu siitä teidän työkokemuksesta, mitä teillä on. Eli lähdetään miettimään niitä aikaisempia työpaikkoja, missä ollaan oltu, ja lähdetään miettimään, että minkälaista ammatillista osaamista ne aikaisemmat työpaikat on teille antanut ja minkälaista osaamista ne on kehittänyt. Ja tosi siis tarkkaan lähdetään miettimään, että esimerkiksi jos olette ollut töissä vaikka kaupan kassalla olette ollut kassanhoitajana töissä, niin voitte lähteä miettimään, että no se työhän on kehittänyt ja antanut mulle aika paljon asiakaspalveluosaamista. Mahdollisesti ehkä myöskin semmoista myyntiosaamista, jos vaikka lisämyynti on kuulunut siihen työnkuvaan. Sitten jos olette ollut töissä vaikka rakennustyöntekijänä ja olette tehnyt siellä vaikka tosi paljon sisärakentamista ja sitten vaikka raudoitustöitä, että ne on ollut semmoinen isoin teidän työkuva siinä rakennustyössä, niin sitten ehdottomasti nämä osa-alueet, sitten sisärakentaminen ja sitten raudoitus on niitä teidän semmoisia ammatillisia osaamisia, mitä te osaatte tehdä. Tai sitten jos te olette ollut vaikka opettajana varhaiskasvatuksessa, niin sitten ehdottomasti ihan se teidän ammatillinen osaaminen on sitten varmasti se semmoinen pedagoginen osaaminen ja sitten varmasti niin kuin nimenomaan erityisesti lasten opetus ja kasvatus. Eli tällä tyylillä lähdetään miettimään sitä ammatillista osaamista. Lähdetään palastelemaan ja miettimään tosi tarkkaan, että mitä siihen työkuvaan on kuulunut ja minkälaista ammatillista osaamista se on kehittänyt. Ja sitten kun tämä ollaan saatu ylös, niin lähdetään myöskin miettimään sitä työkokemusta sen kautta, että minkälaista semmoista yliammatillista osaamista se on kasvattanut, sellaista niin sanottua yleismaailmallista osaamista. Ja tällä tarkoitan nyt nimenomaan sitä, että semmoisia taitoja, mitkä ei suoraan ole siihen ammattiin liitettävissä, mutta että tavallaan on yleisesti myöskin sitten se työkokemus sitä kasvattanut. Eli onko se työkokemus vaikka kehittänyt teidän ajanhallintataitoja, onko se ollut sellainen, että teidän on täytynyt siinä itsenäisesti pitää niistä aikatauluista huoli, että te pysytte siinä ja työt tulee hyvin hoidetuksi ajallaan. Jos on ollut, niin sitten ehdottomasti voi laittaa vaikka, että on saanut sitä semmoista ajanhallintaosaamista sieltä. Tai jos olette vaikka tottunut tekemään työtä aina tiimissä, niin sitten ehdottomasti voisi laittaa sen tiimityön. Ja jos koette, että siinä teidän työssänne teidän vuorovaikutustaidot on vaikka tosi hyvin kehittynyt, niin sitten voisi laittaa siihen, että sitä osaamista on ne hyvät vuorovaikutustaidot. Tai sitten jos olette vaikka tottunut vaikka työskentelemään joidenkin kansainvälisten projektien parissa ja näin edelleen, niin sitten voisi laittaa, että se työ on kehittänyt vaikka teidän kansainvälistä osaamista. Eli tämmöisiä yliammatillisia osaamisen kohtia lähdetään myöskin sitten palastelemaan sieltä työkokemuksesta. Jes, hyvä. Nyt on palasteltu se työkokemus sitten tähän ammatilliseen ja yliammatilliseen osaamiseen, ja se on siinä paperilla. Se on tosi hyvä alku. Sen jälkeen sitten lähdetään siirtymään siihen koulutukseen, siihen aikaisempaan koulutukseen, mitä te olette käyneet, ja lähdetään sitten miettimään, että minkälaista osaamista se teidän koulutus on kehittänyt.
Ja se on monesti aika haastavakin lähteä sanallistamaan, koska monesti siitä koulutuksestakin, siinä koulutuksesta ja opiskelusta, niin sitä voi olla oikeasti aika kauankin aikaa. Niin voi olla semmoinen vähän niin kuin, että no en mä oikeastaan enää muistaisi, että mitä mä oon opiskellut, että miten sen nyt voisi lähteä sanallistamaan. Ja yksi semmoinen hyvä vinkki on se, että jos teidän opintosuoritukset näkyy vaikka opintopolussa, niin kirjautukaa sinne opintopolkuun ja käykää ihan sieltä katsomassa niitä teidän opintosuorituksia, ihan niitä kurssien nimiä, että minkälaisia kurssikokonaisuuksia te olette opiskellut ja sitä kautta voitte sitten niin kuin lähteä miettimään ja sanallistamaan, että minkälaista osaamista se on teille sitten kehittänyt. Onko teillä ollut vaikka paljon markkinoinnin koulutuksia siellä teidän koulutuksessa, ja jos on, niin siihenhän voisi laittaa vaikka sillä tavalla sitten siihen paperille, että se koulutus on kehittänyt teidän kykyä ja markkinointiosaamista. Tai sitten onko siellä koulutuksessa vaikka sitten opiskeltu tosi paljon vaikka ohjaustaitoja, jos olette vaikka sosionomiksi opiskellut esimerkiksi, niin sittenhän voisi laittaa, että se koulutus on antanut tosi hyvät ohjaustaidot sitten erilaisten asiakasryhmien parissa toimimiseen. Eli tällä tyylillä kannattaa lähteä miettimään sitä koulutuksesta saatua osaamista. Ja toki jos ne teidän opintosuoritukset ei sillä opintopolussa näy, että jos siitä koulutuksesta on jo sen verran aikaa, niin sitten ehdottomasti kannattaa vaan kaivaa ne ihan todistukset ja sitten sinne ihan sieltä koululta saadut ne opintosuoritukset ja sitä kautta lähteä miettimään sitten sitä. Hyvä. Ja sitten tosiaan sen jälkeen vielä siirrytään kolmantena sinne vapaa-ajalta saatuun osaamiseen. Lähdetään miettimään sitä, että minkälaista osaamista se teidän vapaa-aika on kehittänyt. Ja nyt nimenomaan sanoin tuossa alussa sitä, että pidetään se CV ammatillisena ja ei laiteta sinne mielellään mitään NS-ylimääräistä siitä vapaa-ajasta ja harrastuksista, niin totta kai tämä on nyt nimenomaan se poikkeus, että mikäli te harrastatte vapaa-ajalla sellaisia asioita, mitkä kehittää sitä teidän tavallaan myöskin ammatillisuutta, niin silloin totta kai ne on ihan sallittuja ja myöskin suositeltavia mainita siellä CV:ssä. Hyvänä esimerkkinä tästä voisi olla esimerkiksi se, että jos olette IT-alan ihmisiä ja sitten vapaa-ajalla vaikka koodailette joidenkin erilaisten projektien parissa, niin totta kai se on sellainen asia, mikä kehittää sitä teidän ammatillisuutta, niin ehdottomasti se kannattaa myöskin sitten sinne mainita. Tai sitten just jos olette vaikka rakennusalan tekijöitä ja vapaa-ajalla, vaikka teillä on kesämökki, mitä tykkäätte remontoida ja ylipäätään kunnostaa, niin sitten ihan hyvin totta kai se kannattaisi mainita, että myöskin se tavallaan niin kuin kehitätte sitä ammatillisuutta vapaa-ajalla sitten myöskin. Tai sitten jos vaikka vapaa-ajalla toimitte jossain vapaaehtoistyössä, niin voitte sitten miettiä, että saako sieltä sitten jotain sellaista osaamista, mistä voisi olla hyötyä sitten siihen teidän työhön sitten myöskin ja siihen ammatillisuuteen. Hyvä. Mutta tosiaan tällä tyylillä lähdetään palastelemaan sitä osaamista ja kannattaa tähän käyttää oikeasti aikaa ja miettiä tarkkaan näitä asioita ja ehdottomasti ei myöskään niin kuin tarvi yksin lähteä tätä palastelemaan, että se on myös mun mielestä tosi hyvä, että näitä asioita pystyy tosi hyvin pallottelemaan ja pohtimaan ihan hyvin vaikka jonkun ystävän kanssa tai sitten vaikka samalla alalla olevan ystävän kanssa tai sitten vaikka ihan perheenjäsenten kanssa, että vähän niin kuin lähteä pallottelemaan ja ideoimaan, että hei, että minkälaista osaamista sun mielestä mulla voisi olla kehittynyt tästä työstä ja näin, että tavallaan monesti se kahdestaan keskusteleminen ja miettiminen saattaa myöskin auttaa, niin suosittelen ehdottomasti, että älkää jääkö yksin näitä pohtimaan, että pyytäkää ihan rohkeasti apua ja lähtekää pohtimaan jonkun kanssa yhdessä, niin monesti sekin saattaa helpottaa tosi paljon tätä osaamisen hahmottamista sitten. Hyvä. Sitten ollaan tosiaan nyt tämä osaaminen, kun se ollaan palasteltu ja osataan aika hyvin sitten tietää ja tavallaan sanoittaa se oma osaaminen, niin sitten voidaankin lähteä siirtymään siihen osaamispohjaisen CV:n tekemiseen. Ja ennen kuin lähdetään niihin rakennuspalikoihin, niin ajattelin, että voisi olla ihan kiva myöskin käydä vähän läpi sitä, että miten se kannattaa tehdä se osaamispohjainen CV, että käytännössä, että onko se Wordillä vai millä se kannattaa tehdä. Mä itse suosin Canvaa ehdottomasti aina kun teen asiakkaiden ja valmennettavien kanssa ansioluetteloita.
Se Canva, ellei se teille ole ennestään tuttu, niin se on tosiaan sellainen tosi hyvä suunnittelusivusto, missä on tosi paljon semmoisia valmiita mallipohjia. Ja siellä on niin kuin tuohon ansioluetteloonkin, niin siellä on oikeasti siis kymmeniä, ellei jopa satoja erilaisia mallipohjia. Ja mä itse tykkään siitä nimenomaan siksi, koska se on tosi helppokäyttöinen ja ne mallipohjat on visuaalisesti tosi selkeitä ja ylipäätään semmoisia helppoja käyttää. Ja ne tosiaan sitten aina tallentuu sinne pilveen, eli sitten siinä ei ole sitä vaaraa, että jos vaikka tietokone menisi rikki, että se CV sitten menisi sen mukana, että te pystytte aina avaamaan se CV sieltä selaimesta sitten ihan olitte missä tahansa. Canvassa on tosiaan olemassa se ilmaisversio ja maksuversio, ja sillä ilmaisversiolla kyllä selviää oikein hyvin. Se on tosiaan semmoinen ehkä niin kuin mun oma suosikki ja yleisesti käytetty, mutta ei tosiaankaan ainoa tapa. Että jos tuntuu, että ette halua sitä käyttää, niin ei missään nimessä ole pakko. Että on paljon muitakin erilaisia CV-pohjia ja ihan niin kuin tämmöisiä mahdollisuuksia tehdä. Et esimerkiksi vaikka se Wordikin, niin ei sekään nyt mikään huono ole, että varsinkin jos niin tykkää sen kanssa tehdä ja tehdä sillä itse niitä asetteluita ynnä muita, niin sillä Wordilläkin varmasti saa. Ja sitten jos on osaamista vaikka käyttää WordPressia, niin silläkin saa ihan tosi hyvän näköisiä ansioluetteloita myöskin, että ihan ehdottomasti saa käyttää muitakin kuin vain pelkästään Canvaa, mutta että jos tällaiset suunnittelusivustot ja erilaiset muokkausohjelmat ei ole teille niin tuttuja, niin se varmasti se Canva on semmoinen ehkä helppokäyttöisin. Ja tosiaan nyt sitten päästään näihin osaamispohjaisen CV-rakennuspalikoihin, mistä mä puhuin. Eli lähdetään nyt käymään ihan kunnolla sitten läpi sitä, että mitä siinä osaamispohjaisessa CV:ssä olisi hyvä olla. Ensimmäisenä tietenkin siinä kannattaa ja pitääkin olla aina se otsikko ja alaotsikko. Ja se otsikko oli siis ihan yksinkertaisimmillaan se teidän oma nimi, eli etunimi, sukunimi. Ja siihen kannattaa laittaa aina sitten myöskin semmoinen niin kuin tarkentava alaotsikko, johon sitten voitaisiin lähteä merkkaamaan sitten se oma ammattinimike. Siihen voi laittaa ihan yksinkertaisimmillaan sen ammattinimikkeen, tai sitten voi laittaa myös vaikka ihan laajemmin sitten sen, että minkä alan osaajia tai asiantuntijoita te olette. Esimerkiksi mulla itsellä taitaa CV:ssä olla sitten oman nimeni alla kasvatustieteen maisteri pilkku, ja sitten siinä on kasvatuksen ja koulutuksen asiantuntija. Eli voi laittaa vaikka molemmat, tai sitten voi laittaa jomman kumman. Ja sitten totta kai, jos olette vaikka alanvaihtajia, että olette käynyt jonkun eri koulutuksen tai jonkun koulutuksen ja niin tällä hetkellä sitten haette kuitenkin niin erilaisia töitä, koska on menossa se alanvaihto, niin silloin nimenomaan kannattaa ehkä miettiä just sitä, että laittaako ollenkaan sitä tavallaan ammattinimikettä, että laittaako sitten mieluummin jonkun erilaisen asiaa siihen sitten. Et esimerkiksi jos olette vaikka ammatilta vaikka merkonomeja ja olette nyt sitten vaikka taloushallinnon merkonomeja ja olette nyt vaihtamassa alaa ja haluaisitte ehkä enemmän tehdä sitä asiakaspalvelua kuin sitä taloushallinnon työtä, niin ehkä siihen kannattaa sitten vaan laittaa mieluummin vaikka asiakaspalvelun osaaja kuin että laittaa sitten sen taloushallinnon merkonomin, koska sitten tavallaan se saattaa vähän ohjata sitten tavallaan sitä niin kuin huomiota vähän väärään suuntaan sitten siinä heti alussa. Eli nimenomaan sillä alaotsikolla on tarkoitus tavallaan niin kuin spesifioida vähän sitä teidän osaamista, että minkä alan osaajia te olette. Ja sitä voi totta kai aina myös muuttaa sen myötä, että minkälaista työpaikkaa te haette, että sen ei tosiaankaan tarvitse olla siellä aina se yksi ja sama. Sen otsikon ja alaotsikon jälkeen sitten tosiaan tarkoituksena olisi, että siinä olisi sitten heti siinä CV:n alussa se profiiliteksti. Ja profiilitekstin tarkoitus on tavallaan esitellä teidät lyhyesti ja ytimekkäästi ammatillisesti ja herättää myöskin se lukijan mielenkiinto. Eli tosiaan se CV on periaatteessa vähän niin kuin semmoinen työhakemus minikoossa, eli tosiaan sen tarkoitus on syventää tavallaan sitä tietoutta siitä, että kuka te olette ja minkälaista osaamista teillä on. Ja se osaamisen hahmottaminen ja se palastelu nyt nimenomaan toimii teillä tässä CV-profiilitekstin luomisessa tosi hyvänä apuna sitten. Ja tosiaan siinä profiilitekstissä olisi hyvä kertoa ensinnäkin, että kuka olet ammatillisesti. Ja myöskin kertoa vähän niin kuin tarkemmin sitä, että minkälaista ammatillista osaamista sulla on.
Ja mä suosittelen aina, että käyttäkää niitä numeroita, että tuokaa se osaaminen esille numeroina. Että jos teillä vaikka on yhteensä 4 vuoden työkokemus jostain tietyltä alalta, niin se kannattaa ehdottomasti tuoda esille siinä, että 4 vuoden työkokemukseni myötä minulla on, osaamiseni on erittäin hyvää ja näissä asioissa. Ne numerot aina tavallaan puhuu puolestaan ja se on myös tosi vakuuttavan kuulosta ja se herättää tosi hyvin sen mielenkiinnon, että jos te tuotte sen numeroina sen teidän osaamisen esille. Eli jos vaan on mahdollista, niin kannattaa niitä numeroita käyttää sitten ehdottomasti. Totta kai sitten, jos olette vaikka ihan vasta valmistuneita ja sitä alan työkokemusta ei oikein vielä ole, niin silloin se on vähän hankala lähteä käyttämään, mutta sitten siinä vaiheessa, kun sitä osaamista alkaa olemaan sille, että pystyy numeroina sen tuomaan esille, niin sitä kannattaa ihan ehdottomasti kyllä hyödyntää tässä profiilitekstissä sitten. Sen lisäksi, että siinä profiilitekstissä kerrotaan se, että kuka te olette ammatillisesti ja minkälaista osaamista teillä on, niin on myöskin tosi hyvä, että niin kuin kerrotaan, että minkälainen te olette työntekijänä. Ja joskus on huomannut, että monet saattaa vähän olla silleen, että no en mä oikein tiedä, että minkälainen työntekijä mä oon, että mistä minä tiedän, ja voi olla ehkä vähän hankala lähteä itse luonnehtimaan sitä, että minkälainen te olette työntekijänä, niin voi olla myöskin, tai onkin mun mielestä tosi hyvä toinen tapa, että te voitte myöskin lähteä kertomaan, että minkälainen te olette ihan työkaverina. Se on myöskin ihan älyttömän hyvä tapa ja mun mielestä ihan kivakin tapa lähteä kertomaan itsestään sitten. Ja tämän lisäksi myöskin siinä profiilitekstin lopussa olisi ihan tosi hyvä myöskin vähän niin kuin kertoa sitä, että no minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia sitten sulla taas on. Se, että te kerrotte niistä tulevaisuuden suunnitelmista siinä profiilitekstissä, niin se nimenomaan myöskin sitten on ihan tosi hyvä tapa niin kuin osoittaa se, että tavallaan te olette kiinnostuneita siitä alasta, missä te olette ja mahdollisesti myöskin tavallaan motivoituneita kehittämään sitä teidän osaamista. Eli tosiaan tämmöisiä asioita siinä profiilitekstissä olisi hyvä olla, ja tämä on nyt nimenomaan ihan älyttömän iso osa tätä osaamispohjaista CVtä, eli tähän kannattaa kiinnittää huomiota ihan tosi paljon. Tässä mulla onkin tämmöinen esimerkki profiiliteksti, että minkälainen se profiiliteksti voisi olla esimerkiksi. Tämä on ihan tämmöinen kuvitteellisesta henkilöstä tehty esimerkki. Eli se voisi tosiaan olla vaikka tämmöinen. Olen tradenomi, jonka ammatillisessa osaamisessa korostuvat ratkaisukeskeinen myynti, asiakkuuksien hoitaminen sekä projektinhallintataidot. 5 vuoden työkokemukseni liiketalouden tehtävissä on kehittänyt minusta tavoitteellisen ja ratkaisukeskeisen tiimityöskentelijän, joka työskentelee parhaimmillaan laajojen kokonaisuuksien parissa. Työkaverina olen avoin ja muut huomioon ottava persoona. Tulevaisuudessa minulle on tärkeää löytää työ, jossa pääsen kehittymään lisää ammatillisesti ja etenemään urallani kohti esihenkilötehtäviä. Eli esimerkiksi se voisi olla se profiiliteksti jotain tällaista. Ja nyt kun mietitään, että tavallaan mikä merkitys tällä profiilitekstillä on, niin kyllähän tämä antaa ihan tosi paljon teistä lisätietoa. Että tavallaan mikäli tätä ei ole, niin eihän sieltä teidän työkokemuksesta ja koulutuksesta voi kukaan arvata tällaisia asioita, ellei niitä sinne sanallisteta. Eli tämä profiiliteksti on oikeasti ihan älyttömän iso ja tärkeä osa tätä CVtä, että antaa niin kuin ihan älyttömän paljon sitä lisäarvoa sitten teille siihen. Yes, hyvä. Sen jälkeen sitten osaamispohjaisen CV:ssä, kun siinä mennään eteenpäin, niin kolmantena totta kai siihen CV:seen laitetaan ne teidän yhteystiedot. Sinne yhteystietoihin on hyvä laittaa totta kai teidän puhelinnumero ja sitten sähköpostiosoite ja sitten myöskin se kaupunki, missä te asutte. Tarkkaa osoitetta ei välttämättä tarvitse lähteä laittamaan, mutta kuitenkin se kaupunki olisi hyvä sinne mainita, että missä te asutte. Sitten totta kai, jos teillä on jotain sähköisiä portfolioita tai niin kuin muita, niin sitten linkki myöskin niihin kannattaa laittaa sinne yhteystietojen kohdalle. Ja sitten myöskin, jos haluatte, että sitä teidän LinkedIn-profiilia käytetään siinä työnhaussa, niin se myöskin on hyvä mainita siellä. Sitten lähdetään totta kai listaamaan sinne osaamispohjaisen CV:seen myöskin se teidän työkokemus. Ja
Ehkä siinä niin kuin työkokemuksen kohdalla on tärkeää nyt kiinnittää huomio siihen, että te tuotte siellä sitten sen teidän työntekoajankohdan selkeästi esille. Eli ei lähdetä laittamaan sinne vaikka pelkästään, että olette ollut 6 kuukautta jossain paikassa, vaan laitetaan vielä selkeämmin sillä tavalla, että kenenkään ei tarvitse arvailla mitään. Eli ihan niin kuin kuukausi kautta vuosi, eli esimerkki vaikka sillä tavalla, että olette ollut jossakin yrityksessä X ajankohtana 02 kautta 2020-04 2023. Eli semmoinen niin kuin hyvin selkeä. Ja mitä selkeämmin me kaikki asiat sinne tuodaan esille, niin sitä helpommin se on luettava ja ei jätetä mitään arvailujen varaa, eli pyritään siihen. Ja tosiaan laitetaan sinne sitten se yrityksen nimi ja sitten työtehtävä, mitä te olette tehnyt, ja sitten semmoinen lyhyt tarkentava lause, että mitä siihen työhön on sisältynyt, mutta ei mitenkään kovin pitkästi. Ja kun sitä työkokemusta lähdetään sinne listaamaan, niin vähän niin kuin miettikää sitä teidän työhistoriaa, että kuinka paljon teillä siellä näitä työpaikkoja on, että missään nimessä ei ole tarkoitus, että sinne tarvii välttämättä ihan kaikkia laittaa, että tavallaan työnantajaa varmasti kiinnostaa eniten se, että mitä te olette tehnyt, sanotaanko viimeisen 10 vuoden aikana, että sitä ihan koko työuraa ei välttämättä tarvitse sinne lähteä selittämään, että jos olette ollut joskus vuonna 1992 jossain kesätöissä, niin sillä ei välttämättä oikein ole enää tavallaan niin kuin siihen tähän hetkeen mitään merkitystä, niin jätetään semmoiset vanhentuneet jutut sieltä sitten pois sitten, ja sillä tavalla myöskin saadaan siihen CV:ssä sitä selkeyttä ja helposti luettavuutta. Joo, hyvä. Sitten tosiaan voidaan siirtyä siihen koulutuskohtaan, eli tosiaan lähdetään listaamaan se teidän koulutus sinne myöskin, ihan kuten niin kuin kaikissa muissakin CV:ssä, niin myöskin tässä osaamispohjaisessa CV:ssä. Ja tosiaan suosittelen, että laitatte ne teidän tutkintokoulutukset erikseen ja sitten ne täydennyskoulutukset erikseen. Eli tähän koulutuskohtaan laitatte ne teidän tutkintokoulutukset. Ja semmoinen ehkä niin kuin tärkein huomio, mikä ehkä siihen liittyen on se, että mikäli teillä on niitä keskeytyneitä koulutuksia, se on aika yleistä, että on vaikka aloittanut jossain korkeakoulussa ja ne on sitten keskeytynyt, niin kannattaa miettiä, että haluatteko te laittaa sitä sinne ollenkaan. Jos se selkeästikin antaa jotain hyötyä niihin työtehtäviin, mitä te haette, että jos olette vaikka sähköasentajia ja teillä on vaikka keskeytynyt sähköinsinöörin koulutus, niin kyllä mä sen nyt laittaisin sinne CV:seen. Mutta että mikäli näin on, niin laittakaa se aina tosi tarkasti sinne sitten, että se on ihan oikeasti keskeytetty, että älkää laittako siihen tavallaan sillä tavalla vuosia, milloin olette aloittanut ja vuosia, milloin olette lopettanut, vaan te laitatte sinne sitten se vuoden, milloin te olette aloittanut ja sitten ihan selkeästi sanallisesti, että keskeytetty. Ihan vaan sen takia, että tavallaan ei synny semmoisia väärinkäsityksiä siitä, että te olisitte ehkä valmistunut. Koska se on tosi ikävä sitten taas, että jos siellä yrityksessä vaikka rekrytoija niin kuin katsoo, että okei, tällä on tämmöinen koulutus ja käsittää, että te olette valmistunut ja sitten haastattelussa vaikka selviääkin, että se on keskeytynyt se koulutus, niin se antaa vähän ikävää semmoisen mielikuvan, että siinä voi vähän niin kuin tuntea, että siinä on yritetty johtaa harhaan ja se ei ole koskaan tosi hyvää, niin ihan reilusti laitetaan sinne sitten, että on keskeytynyt, jos on keskeytynyt. Ja sitten muuten aina laitetaan selkeästi sitten se koulutuksen aloitusajankohta ja sitten se valmistuminen sitten myöskin sinne. Sitten tosiaan se muu koulutus ja osaaminen kannattaa laittaa erikseen sinne, että se on niin kuin helpommin luettava. Se on taas sitä selkeyttä. Ja sinne justi voidaan laittaa ne täydennyskoulutukset ja sitten just jos teillä on vaikka hygieniapassi, työturvakorttia ynnä muuta, niin laitetaan ne sinne sitten. Ja työturvakortit ja hygieniapassit ynnä muut, niin laitetaan ne sinne, mikäli ne on teillä voimassa. Ja muistetaan laittaa sitten siihen perään se ajankohta, että mihin saakka se on voimassa. Et ei jätetä arvailujen varaan näitäkään, vaan hyvin selkeästi ja reilusti siihen, että onko se voimassa mihin asti. Hyvä. Sitten tosiaan on tämä vahvuuslistaus sitten seuraavana. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että lähdetään sinne osaamispohjaiseen CV:seen myöskin listaamaan niitä teidän vahvuuksia niin sanotusti avainsanoilla. Niitä vahvuuksia olisi ihan hyvä olla sinne listattu, sanotaanko noin 5-7 noin vahvuutta sitten. Ja nyt on tarkoitus nimenomaan tuoda esille muita vahvuuksia kuin niitä, mitä te olette siellä profiilitekstissä tuonut esille. Eli te ette millään varmasti sitä koko osaamista voi mahduttaa sinne profiilitekstiin, niin sitten se osaaminen, mitä vielä ette ole maininnut siellä profiilitekstissä, niin tuokaa se siellä vahvuuslistauksessa esille.
Ja sinne ihan sitten avainsanoilla lähdette laittamaan niitä, ja ne voi olla niitä ammatillisia osaamisia tai sitten niitä yliammatillisia osaamisia. Voi olla esimerkiksi teknistä osaamista, tai sitten voi olla vaikka markkinointi esimerkkinä, tai sitten vaikka justiin kasvatus, tai sitten voisi olla vaikka vuorovaikutustaidot, tiimityöskentelytaidot, ongelmanratkaisutaidot ynnä muuta. Eli ihan tämmöisillä yksinkertaisilla avainsanoilla tuodaan esille. Ja se on ihan tosi hyvä tapa laittaa sinne niitä osaamisia, että tavallaan sieltä sitten se CV-lukija, niin se on helppo tavalla lukea, että okei, tämän osaaminen keskittyy näihin asioihin. Joo, hyvä. Voitte kysyä tästä sitten tämän päätteeksi vielä lisää, jos tulee mieleen jotain asioita. Ja sitten tosiaan voidaan siirtyä siihen kielitaitoon. Ja tosiaan se kielitaito on myöskin ihan älyttömän tärkeää laittaa sinne osaamispohjaiseen CV:seen selkeästi. Ja sinne lähdetään laittamaan sitten sitä kielitaitoa. Ja mä itse suosittelen, että pyritään siinäkin siihen selkeyteen. Eli ei niin kuin lähdetä sitä kielitaitoa, vaikka niin kuin sitä taitotasoa, niin ei tuoda sitä esille vaikka näillä tasoluokituksilla B1, C1 ynnä muuta. Se on vähän liian epäselkeä. Kaikki ei välttämättä ymmärrä niitä tai ei ymmärräkään. Ja ehkä semmoinen mun mielestä paras tapa on ihan tuoda se esille silleen sanallisesti kouluarvosanoilla. Onko se teidän kielitaito, onko se äidinkieli, onko se sujuva, onko se hyvä vai onko teillä perusosaaminen, alkeet vai miten? Eli tosiaan sillä tyylillä kannattaa tuoda se esille. Aina se äidinkieli ja sitten se suomen kielen taito kannattaa tuoda esille. Sitten englanti on myöskin ihan älyttömän tärkeä, minkä niin kuin suosittelen, että se aina siellä on näkyvillä. Ja se englannin kielen taito-osaaminen myöskin, niin mä oon huomannut, että meillä monella on tosi semmoinen hyvä niin kuin taipumus aliarvioida sitä, että nyt nimenomaan kysymys ei ole siitä, että puhutteko te kieliopillisesti oikein, vaan nimenomaan ymmärrättekö te sitä ja pystyttekö te kommunikoimaan sillä kielellä. Mikäli kyllä, niin teillä on oikeasti aika hyvä englannin kielen taito silloin. Eli tosiaan kyse ei ole siitä, että puhutteko te sitä kieliopillisesti täysin sujuvasti, vaan ymmärrättekö te sitä ja pystyttekö te kommunikoimaan sillä kielellä. Se on se pääpointti. Ja sitten se ruotsin kielen taito on myöskin semmoinen, eli tosiaan monet on mulle silleen, että no en mä sitä osaa, että en mä osaa kuin ihan muutamia sanoja, että ei sitä voi laittaa sinne ollenkaan, mutta että on ihan oikeasti se ruotsin kielen taitokin on hyvä mainita siellä. Me kaikki ollaan sitä kuitenkin jonkun verran opiskeltu, niin myös ne alkeet kannattaa mainita, koska niistäkin voi olla hyötyä ihan oikeasti. Että jos te vaikka siellä kaupan kassalla olette töissä, niin ei siellä ihan hirveästi enempää välttämättä tarvikaan kuin ne alkeet, että te pystytte palvelemaan se asiakkaan silleen hyvin, hyvin ruotsiksi. Niin ehdottomasti kannattaa sekin sinne sitten mainita. Ja sitten totta kai, jos teillä on muuta kielitaitoa, niin kannattaa kaikki sinne aina sitten laittaa. Hyvä. Sitten tosiaan viimeisenä, mitä siellä kannattaa myöskin siellä osaamispohjaisessa CV:ssä tuoda esille, niin on nämä suosittelijat. Eli tosiaan jos teillä ei nyt vielä ole suosittelijoita, niin mä oikeasti nyt suosittelen, että tämän tosiaan Teamsin jälkeen, niin teidän kannattaa alkaa miettimään, että onko jotain, jota te voisitte pyytää suosittelijaksi sieltä aikaisemmista työpaikoista. Koska se on ihan tosi tärkeää, että teillä olisi siellä CV:ssä edes yksikin suosittelija, koska niitä käytetään tosi paljon kuitenkin sitten siinä työhakuprosessissa ja valintaprosessissa. Ja tosiaan tärkeää olisi, että ne suosittelijat olisi nimenomaan semmoisia, että tavallaan siitä ei ole ihan valtavan kauan aikaa, kun te olette ollut siinä työpaikassa. Että vaikka se teidän suosittelija olisi hyvä olla vaikka siitä teidän nykyisestä työpaikasta tai sitten siitä edellisestä työpaikasta tai sitten sitä edeltävästä työpaikasta. Mutta että just tässäkin nimenomaan kannattaa miettiä sille järkevästi se, että ei nyt välttämättä kannata lähteä laittamaan sitä ihan ensimmäisen kesätyön esihenkilöä sinne suosittelijaksi, että siitä on jo niin kauan aikaa, että mieluummin sitten niitä semmoisia NS-aikaisempia tai semmoisia ajankohtaisempia suosittelijoita. Ja siihen on tosi hyvä merkata selkeästi, että kuka se suosittelija on, mikä hänen tittelinsä on, missä yrityksessä hän työskentelee ja sitten puhelinnumero vähintään, mielellään myös sähköposti. Mutta tämä on semmoinen asia, mihin kannattaa oikeasti nyt kiinnittää huomiota, että jos teillä ei ole, niin miettikää tosi tarkkaan, että löytyisikö edes yksi. Se olisi tosi hyvä, jos se olisi. Hyvä. Nyt ollaan käyty aika tiiviisti nämä kaikki osaamispohjaisen CV-rakennuspalikat sitten läpi.
Ja tosiaan kysykää vaan kohta lisää, jos jokin jää epäselväksi, niin ehdottomasti voidaan palata näihin myöhemminkin. Nyt ollaan käyty läpi tosiaan tämä osaamispohjainen CV ja niin mä haluaisin tässä vaiheessa näyttää teille sitten, mä laitan teille tämän linkin, mulla on semmoinen mallipohja teille antaa, että mistä te näette sitten, että miltä se todellisuudessa näyttää se osaamispohjainen CV esimerkiksi, niin laitan teille nyt tuonne chattiin linkin, josta te pääsette avaamaan tämän mallipohjan ja myöskin laitan itseltä sen tosiaan jakoon nyt tähän näytölle, niin voidaan vähän katsoa sitä tarkemmin. Täältä näin. Saatte nyt tänne chattiin tämän linkin. Näin, nyt lähti tuonne chattiin tuo linkki, niin saatte sieltä kaikki auki sen ja mäkin nyt laitan myös tämän näytön jaon päälle. Hyvä. Näkyykö sinne? Ilmeisesti hyvä, no niin, hyvä, näkyy siis. Eli tässä on yksi esimerkki, että miltä se osaamispohjainen ansioluettelo voisi näyttää. Tämä on tosiaan vain yksi esimerkki, eli se voi näyttää niin kuin siis erilaiseltakin, mutta tämä on yksi sellainen ihan hyvä tavalla, ja tämä on nyt tehty sillä kanvalla. Ja tässä on vähän käytetty värejä, eli tosiaan ei ole ihan täysin valkoinen, eli on vähän sitä visuaalisuutta käytetty enemmän tässä. Siitä huolimatta, että tämä on visuaalinen, niin tämä on tosi selkeästi luettava. Täällä näkyy nimi ja sitten alhaalla on se alaotsikko, joka tarkentaa, että minkälaista osaamista hänellä on. Ja sitten tosiaan on profiiliteksti. Täällä on nyt profiilitekstinä tämä sama teksti, mikä käytiin yhdessä tuossa läpi aikaisemmin. Sitten sinne on tämä työkokemus listattu. Työkokemuksen alla on suosittelijat. Ja sitten täällä vasemmalla on yhteystiedot, koulutus tuotu esille. Sitten on se vahvuuslistaus. Se näyttää nimenomaan tältä. Ja sitten on vielä tuotu esille muuta osaamista. Tässä esimerkissä olisi tämmöistä myynnin täydennyskoulutusta, niin se on sitten listattu tänne. Ja siellä alimpana on vielä tuo kielitaito, ja se on tuolla tavalla kouluarvosanoilla sitten sanallistettu tuonne. Joskus näissä malliesimerkeissä, jos te Canvaa käytätte, niin joskus siellä on semmoisia mallipohjia, missä on tosi paljon semmoisia diagrammeja ja saattaa olla semmoisia pylväitä ynnä muita. Älkää ottako semmoista mallipohjaa, tai jos otatte, niin ottakaa pois ne diagrammit ja pylväät, että ne on liian epäselviä hahmottaa ja lukea. Et jos esimerkiksi lähdetään kielitaitoa kuvaamaan jollakin pylväillä, että siellä on sillä tuotu esille sitä, niin se on aivan liian tulkinnanvarainen. Että jos siellä olisi vaikka Suomen kohdalla ihan täyspylväs ja englannin kohdalla on semmoinen melkein täys, niin tavallaan se on vähän semmoinen hankalasti hahmotettava, että ei oikein lukija voi tietää, että mitähän tämä käytännössä tarkoittaa. Eli vältetään kaikkia semmoisia liian tavallaan tulkinnanvaraisia pylväitä ja diagrammeja. Kannattaa sanallistaa se oikeasti sinne tosi selkeästi. Ja mitä selkeämmin te sanallistatte kaikki tänne CV:seen, niin sitä tavallaan vakuuttavampi se on. Ja tavallaan se antaa tavallaan sille lukijalle semmoisen fiiliksen siitä, että tavallaan hei, tämä voisi olla tosi hyvä ja että tavallaan tämä selkeästikin tietää, että mitä hän osaa ja tavallaan sillä tavalla se antaa ja vakuuttaa tosi hyvin sitten sen lukija siitä. Niin pyritään siihen selkeyteen ja semmoiseen helposti luettavuuteen. Hyvä. Tosiaan siinä tosiaan oli rakennuspalikat ja sitten ylipäätään vähän tietoutta tästä osaamispohjaisesta CV:stä. Nyt on mennyt ihan hirveästi aikaa. Mulla on aina tämmöinen hyvä tapa, että kun mä lähden jostakin asiasta selittämään, mistä mä oon itse innostunut, niin sitten menee äkkiä aikaa. Niin hei, nyt ehdottomasti niitä kysymyksiä. Katsotaan täällä, että tänne on jo tullut joitain tänne chattiin. Saako ihan kysyä näin? Joo, ehdottomasti saa. Kysy vaan. Heippa Anna, heippa yes. Sinne linjoille Hanna ja kumppanit. Tässä yes. Katriina. Mulla on siis käytössä tällainen CV, jonka minä koen, että minusta tämä on nykyinen perus-CV. Eli mitä mä kaipaisin nyt itselleni osaamispohjaisesta CVstä olisi, eli mulla on pitkä työkokemus ja mulla on monenlaisista tehtävistä työkokemusta.
täysin mahdotonta saada yhdelle sivulle. Niin mulla on nyt tällä hetkellä 2-sivuinen, tällainen 2-palstainen 2-sivuinen, mutta olisiko sulla niin kuin esimerkkejä siitä, miten sen osaamispohjaisen voisikin kääntää niin, että se on enemmänkin niitä taitoja ja osaamisia ja ne työtehtävät on siellä niin kuin, että missä rooleissa sitä kokemusta on kerryttänyt. Eli se ei olisi tällainen niin kuin, aikataulullinen listaus, vaan se olisikin kenties vaikka vaakatasoinen PowerPointti, jossa olisi niin kuin tällaisia eri osa-alueita. Oletko koskaan tehnyt tällaista asiakkaan kanssa? En ole koskaan tehnyt. Mä oon kyllä törmännyt tällaisiin, että on tehty vaikka PowerPointilla tehty tällaisia, että tavallaan se ei ole semmoinen kronologinen. Totta kai siis semmoisen voi tehdä ja sillä voi lähteä kokeilemaan. Mä aina itse suosittelen sitä, että tavallaan kannattaa CVtäkin, niin sitä kannattaa olla monenlaisia erilaisia. Kannattaa lähteä myöskin tavallaan niin kuin kokeilemaan eri tyylejä. Ja voi olla, että se tapa ehkä niin kuin herättää sen mielenkiinnon jossain paikassa ja nimenomaan sillä pääsette sinne haastatteluun. Mä itse kuitenkin ehkä niin kuin laittaisin siihen sen aikajärjestyksen myöskin ihan niin kuin sen takia, että se olisi niin kuin, nimenomaan, että se olisi mahdollisimman tavallaan selkeä, eikä tarvitse arvailla sitä että tavallaan, niin kuin, että tavallaan missä olet ollut ja minkä verran sitä kokemusta nyt onkaan. Mutta säkin sanoit, että sulla on tosi paljon tavallaan sitä työkokemusta, että se on tosi hankala mennä laittamaan ne kaikki sinne, että tavallaan se on oikeasti haasteellinen. On. Ja sitä varten se on se LinkedIn-profiili, josta voi käydä katsomassa, että onko se sitten... Niin kun, koska en mä pysty CV:seen millään kirjoittamaan sitä kaikkea. Joo. Mitä jos sä laittaisit vaikka viimeiset 5 vuotta sille aikajärjestyksessä ja sitten muuten lähtisit availemaan sitä, että mitä muuta sun työuralla minkälaista muuta osaamista sulla työuralla on tullut. Voisitko laittaa näin? Voisin hyvin laittaa. Tee oikeasti näin. Laita viimeiset 5 vuotta siihen aikajärjestyksessä, että siinä on jotain tavalla, että se ei ole liian semmoinen, että miksi tässä ei ole ollenkaan. Että laitat viimeiset 5 vuotta, mutta muuten sä voit vaikka siellä profiilitekstissä kertoa sen, että mitä osaamista sä oot saanut koko työuran aikana. Oi, siitä tulee sitten tosi pitkä. Sitä ei kukaan jaksa lukea. Koittaisi saada sitä tiivistä. Mutta kuitenkin, laita se 5 vuotta ja muuten sitten profiilitekstissä siellä vahvuuslistauksissa ynnä muuta, niin tuo siellä esille. Ja muistetaan nyt nimenomaan se, että tavallaan tee se osaaminen laita näkyviin CV:seen sillä tavalla, että se tulee selkeästi esille ja sinusta kiinnostutaan, mutta jätä ehdottomasti asiaa sinne saatekirjeeseen. Ei ole tarkoitus, että sä ihan kaiken tuot tavallaan sanallisesti esille. Joo, kyllä. Kokeile tätä ja kokeile erilaisia tapoja, mutta mä lähtisin kokeilemaan tätä ehkä ihan ensimmäisenä, että se on oikeasti haasteellinen, jos on paljon sitä työkokemusta, et sä voi laittaa sitä kaikkea sinne, se on ihan oikeasti totta. Joo, ja sitten kun se on kertynyt se, mitä mä osaan tänä päivänä, on kertynyt hyvin erilaisista tehtävistä, kyllä, niin se just, että miten sen tuo näkyville. Kyllä, hyvä, ja kiitos. sitten voit just miettiä, että millä alalla olet ollut, että minkälaista alaosaamista. Että säkin voit vaikka 5 vuotta ollut tällä alalla, 4 vuoden kokemus tältä alalta, niin sekin on semmoinen selkeä. Joo, mä voisin kysästä, Hanna, tässä välissä. Varmaan moni miettii, mikä mulla tuli mieleen, että monilla on nimenomaan varmaan just haasteita sanottaa sitä tai siihen profiilitekstiin just sitä omaa osaamista, kun takana voi olla vaikka kuinka värikäs työhistoria, on tehty pitkää ja pätkää ja eri toimialoilla ja tosi erilaisia tehtäviä. Onko sulla, Hanna, vinkkejä siitä, kuinka sä hyödyntäisit esimerkiksi tekoälyä oman osaamisen sanottamisessa siihen profiilitekstiin? Joo. Tekoälyä voi hyödyntää. Mä en ole itse ikinä asiakkaiden kanssa hyödyntänyt, mutta siis voi hyödyntää sitä. Mutta ehkä mä ehkä lähtisin sitä tekoälyä hyödyntämään sillä tavalla, että käyttäkää sitä niin sanotusti inspiraation lähteenä. Eli te voitte sinne vaikka ChatGPT:tä, jos te käytätte, niin voitte vaikka sinne syöttää, että minulla on olen tehnyt töitä näiden parissa, että kerro osaamisesta, niin että voitte sen teidän osaamislistauksenkin sinne ChatGPT:seen niin kuin laittaa, että kirjoita tämä sanalliseen muotoon, että minkälaista osaamista minulla on. Tee vaikka pitchaus osaamisesta ja katsokaa, mitä se tekoäly teille antaa. Mutta käyttäkää sitä vastausta nimenomaan vain inspiraation lähteenä, että tavallaan muokatkaa sitä itse, koska se tekoäly ei... Sen huomaa tosi helposti, milloin se on tehty tekoälyllä. Eli sitten muokkaatte se semmoiseen tavallaan parempaan muotoon. Voi käyttää sitä ehdottomasti, ja se on ihan hyvä varsinkin inspiraation lähteenä. Ja se on tosi hyvä tämmöiseen niin kuin tyhjän paperin syndroomaan. Että kyllä. Pohdit hirveästi, että
mitä mä osaan. Mä oon tehnyt tätä ja tota ja tuota, että mä osaan vähän joka asiaa ja näin, että miten mä tämän sanotan, niin se tekoäly on hirveän hyvä työkalu siihen, että sinne sä voit syöttää kaiken sun kokemuksen, niin, ja nimenomaan kirjoita hissipuheen musta työntekijänä, niin se kirjoittaa sulle, että totta kai se vaatii niin kuin ihmisen kosketusta, että ei kannata ihan sellaisenaan, vaan modaatte sen omaan suuhun sopivaksi, niin se on hirveän hyvä. Näin ja on. Itse asiassa tuossa tiistaina tuossa plus 50 CV-pajassa, niin toi meidän toinen valmentaja näytti, kuinka se toimii. Esimerkiksi toi Googlen Gemini tekoälytyökalu, niin mä voin tosiaan, niin kuin tuonne chattiin jo laitoin, niin koostan nämä kaikki linkit näistä tallenteista niin yhteen postaukseen, joka jaetaan, niin kannattaa käydä sieltä kanssa kurkkaamassa. Siellä meidän toinen valmentaja näytti tosi perusteellisesti, kuinka se toimii, että jos kaipaa vinkkejä siihen. Kyllä, ehdottomasti. Sitä voi hyödyntää. Ja toinen kanssa, mitä kannattaa miettiä, niin on se, että niin kuin lähtee niin kuin myöskin tavallaan käymään sitä oikeasti jonkun toisen kanssa läpi. Et monesti kun sitä lähtee tavallaan jonkun toisen kanssa vähän niin kuin pallottelemaan, että miten sitä voisi lähteä alkuun vaikka kirjoittamaan, niin sekin auttaa tosi paljon. Että semmoinen yhdessä kirjoittaminenkin on aina aivan älyttömän hyvä, että semmoinen ideointi ja pallottelu, niin sitäkin kannattaa ehdottomasti hyödyntää. Siellä on AK:lla käsi ylhäällä. Olisin kysynyt, että jos ei onnistumisen jälkeen vielä niin paljon oman alan. Tosi paljon pätkii, niin kokeillaan, että kuuluisiko vähän paremmin. Joo, nyt kuuluu vähän hiljempaa, mutta ehkä me kuullaan. Okei, niin, että jos ei ole niin paljon vielä siltä niin kuin alalta, mitä vaan menee se raja, että se kannattaa sanottaa ikään kuin tuo pois vaan sen takia, että sä oot laittanut sinne vaan vuosit ja sitten sinne se toinen, jolla on 15. Joo, eli tavallaan mä nyt vielä kun kuuluu tosiaan niin hiljaa, niin mä vielä varmistan sitä, eli kysyt siis sitä, että jos on vielä alalta niin vähän tavallaan niin kuin työkokemusta, että tavallaan missä menee se raja, että milloin se kannattaa laittaa niin kuin sanallistaa tavallaan, niin kuin, että milloin sitä kannattaa tuoda numeroina ja milloin ei. Joo, just näin. Joo, kyllä. No siis tämä on tosi semmoinen niin kuin, yksilöllinen, että totta kai se riippuu kaikesta, mutta että tavallaan jos nyt niin kuin, alan työkokemusta teillä vaikka olisi vielä vajaa vuosi, vaikka niin kuin sanotaanko näin, mutta että jos siitä huolimatta teillä vaikka kesätöistä ja muista töistä on vaikka kertynyt jotakin, vaikka sitä asiakaspalveluosaamista sitten enemmän, niin sittenhän se kannattaa vaikka lähteä sillä tavalla liikenteeseen vaikka, että olen esimerkiksi vaikka olen tradenomi, jolla on vaikka asiakaspalveluosaamista yhteensä ja sitten voisi laittaa vaikka 2 vuoden ajalta, että mun mielestä niin kuin vuosissa voi niin kuin tosi hyvin, että riittää, jos sä laitat sen vuodenkin sinne, että on vaikka niin kuin minulla on vaikka ohjauskokemusta vaikka se vuosi sitten, että sen voi laittaa kyllä niin kuin näinkin, että ei sitä tarvi olla missään nimessä sille niin kuin monia vuosia, että tavallaan se voi tuoda numeroina myös ihan muutamakin vuosi, että sekin on mun mielestä ihan tosi hyvä sitten. Et sitten totta kai, jos sitä on vajaa vuosi, niin sitten ei välttämättä en ehkä lähtisi laittamaan sitä, mutta sekin on tosi paljon, niin kuin riippuu niin paljon siitä, että mitä tehtävää te vaikka haette ja ylipäätään. Ja sitten kun te mietitte sitä osaamista vuosissa, niin minä myös laskisin niihin ne työharjoittelut, myöskin ne, koska se, että vaikka te ette olekaan saanut siellä palkkaa, niin te olette kuitenkin tehnyt töitä, niin laskekaa se sinne osaamiseen myöskin, kun te niitä vuosia mietitte. Yes. Siellä on sitten myöskin käsi ylhäällä myöskin. Jes, kyllä, niin ei muuta kuin niin kysy vain. Mä haluan yksi asia. Joo. Mä olen bangladesilainen, suomen passi mulla on. Joo. Nyt mä saan ammattikoulu, asiakaspalvelu. 6 kuukausi tämä ammattikoulussa. Aloitan ensi kuukausi 4 marraskuuta. Mä tarvitsen minun CV:ssä. Minä kirjoitan, minä olen moni, minulla on opiskelijan, nyt minulla on ammattikoulu. Tämä haluan kirjoitan CV:ssä. Kyllä, joo.
ehdottomasti kannattaa laittaa se sinne CV:seen, ja säkin voisit laittaa sinne oman nimen alle, voisit nimenomaan laittaa sitten sen, sulla oli se asiakaspalvelu siellä ammattikoulussa, niin asiakaspalvelualan vaikka opiskelija, sä voisit laittaa sen sinne alas ja tuo esille sinne se koulutus nimenomaan. Ehdottomasti kannattaa tuoda esille. Ja opiskelijastatuksella, kun sä haet töitä, niin se on tosi hyvä siellä työnhaussa, eli kannattaa tehdä semmoinen opiskelu-CV ja sillä lähteä hakemaan töitä sitten. Ja muista siellä profiilitekstissä tuoda esille, että tavallaan minkälaista osaamista ne nykyiset opinnot kehittävät. Joo, minä tiedän. Kyllä. Minä ymmärrän tämän. Mutta minä tarvitsen, minä löydän tämä itseä Toyota. Sama, jos mulla on ammattikoulut, hän antaa mulle Toyota. Toyota takia minä haluan kysyä. Tämä on hyvin ja vaikea. Jos minä kirjoitan minä ammattikoulussa, seuraava ammattikoulussa jälkeen minä voi Toyota. Tämä on hyvin ja vaikea, mitä se on elämässä. Kyllä. Etsitkö sä töitä, haluaisitko sä tehdä jo koulun aikana? Joo, kyllä. Kirjoita sinne, joo, kyllä. Jos haluaisit tehdä, niin kannattaa laittaa sinne se, että haluan jo opintojen aikana tavallaan kehittää osaamistani työllä. Kirjoita se sinne. Joo, hyvä. Yes. Onko vielä muita kysymyksiä? Kiitos. Katon täältä chattia. Täällä on Sari on kysynyt, että laitetaanko vielä valokuva CV:hen. En sano, että se on pakollinen, eli ei missään nimessä ei ole pakko olla siellä. Tosi monethan kaupungitkin on siirtynyt siihen semmoiseen anonyymin rekrytointiin, eli sillä tavalla, että sinne ei saa laittaa kuvia, eikä saa näkyä nimeä, eikä sukupuolta, eikä muuta. Että tavallaan niin kuin siinä mielessä ei välttämättä se ole pakollinen se kuva, mutta tavallaan kyllä ehdottomasti, jos on mahdollista, niin kyllä mä laittaisin sen sinne, että kun ei siitä mitään haittaakaan ole, niin saa ehdottomasti laittaa, mutta ei tietenkään ole pakollinen. Mutta jos se valokuva laitetaan, niin ei nyt katsotaan, että se on semmoinen siisti ja asiallinen ja nimenomaan semmoinen, että se on semmoinen selkeä myöskin, että ei nyt kannata ehkä ihan mitään Instagram-selfietä sinne laittaa, että sitten niin kuin pyritään saada siitä semmoinen asiallinen hyvä kasvokuva sitten. Mutta se on vähän makuasia, eli en sano, että se olisi pakko, mutta että ei sitä kyllä haittaakaan ole, että ihan mikä teistä itsestänne tuntuu hyvältä. Maisa on kysynyt, että miten usein rekrytoija ottaa yhteyttä suosittelija. Riippuu ihan tosi paljon, vaikka niin kuin, että tavallaan en voi sanoa, että joka kerta ottaa, mutta riippuu tosi paljon rekrytoijasta, mutta kyllä niitä käytetään tosi paljon, että tavallaan niin kuin kannattaa se olla siellä. Kannattaa se siellä olla ja sillä tavalla. Ja totta kai aina suosittelijalta kannattaa niin kuin kysyä, että voitko olla suosittelijana, että ilman suostumusta ei kannata laittaa, koska nimenomaan sit siinä voi käydä silleen, että se on yhteyksissä sinne ja jos sitä suostumusta ei ole, niin se on vähän kiusallinen sitten. Mutta kyllä niitä käytetään tosi paljon. Marika on kysynyt, että miten vahvuuksia kannattaa kuvata niin, että erottuu hakijoista 3-kertaisen asiakaspalvelun ammattilaisena. Joo. Niin, että jos on 3 erilaista tavalla asiakaspalvelua, mitä olet tehnyt tavalla, että miten niitä kannattaa kuvata sitten ja sillä tavalla. Ehkä mä ehkä niin kuin toisin esille varmasti siinä profiilitekstissä sitten nimenomaan sitä, että tavallaan että olet toiminut erilaisissa asiakaspalvelutehtävissä ja sitten sitä kautta voisit lähteä kertomaan, että minkälaisissa erilaisissa ja tavallaan voit ihan selkeästi niin kuin sanallistaa sen, että työkokemukseni myötä niin kuin tavallaan minulla on niin kuin tavallaan todella laaja osaaminen, mikä näkyy ja sitten sä voit vaikka laittaa, että miten se näkyy siellä käytännössä. Oliko jollain oli äsken vielä käsi ylhäällä siellä, niin ehdottomasti laittakaa uudelleen, jos on kysymyksiä, niin mukava jos kysytte. Joo, Sami on täällä laittanut, että on kokemusta, että niitä suosittelijoita kysytään ennen soveltuvuustestejä, se on ihan totta. Eikä enää syntymäaikaa, Maria on kysynyt. Joo, ei tarvitse olla syntymäaikaa, en mä laittaa sitä sinne, kun eihän sillä ole mitään merkitystä se haettavan työn kannalta. En laittaisi. Jarno on kysynyt, että onko profiiliteksti parempi kuin osaamisen listaaminen bullet pointeilla. Joo, kyllä mä laittaisin nimenomaan sen profiilitekstiin sinne, että tavallaan se
se profiilitekstin tavallaan, se hienous tavallaan on siinä, että kun sen lukee ja se on tavallaan tekstimuodossa sinne, niin tavallaan se tavallaan päästää aika lähelle sitä ihmistä, että tavallaan jos me vaan listataan niillä bullet pointeilla, niin se tavallaan niin kuin, ei sekään huono ole, mutta että tavallaan sä jäät vähän etäiseksi siinä. Mutta kun tehdään se profiiliteksti, niin tavallaan se tavallaan kun sen lukee, niin tavallaan pääsee, jos on hyvin tehty se profiiliteksti, niin siinä niin kuin tavallaan pääsee aika lähelle sitä tavallaan, että okei, tämä on tällainen ihmisenä, ja se on tavallaan vähän semmoinen niin kuin avoimempi tapa kertoa itsestä ammatillisesti, eli siksi mä käyttäisin sitä profiilitekstiä. Ja sitten nimenomaan, jos sitä osaamista haluaa listata sinne, niin sitä voi laittaa sinne sitten siihen nimenomaan avainsanoihin sitten sinne sitten vasemmalle, vaikka sinne CVC. Sitten oli tuolla Q&A-puolella vielä Joo, yksi sielläkin kysymys. on vielä yksi kysymys. Hyvä, mä käyn vielä tsekkailemassa sen siellä. Jos et siitä piilotyöpaikkaa, niin kannattaako siihen avoimeen hakemukseen laittaa CV mukaan, vai onko parempi ensin lähettää pelkkä profiiliteksti ja ehdotus, mitä voisi tehdä yrityksessä ja sitten vasta pyydettäessä CV. Joo. Jos niin lähtee niitä piilotyöpaikkoja etsimään ja laittaa sitä avointa hakemusta, niin joo, toi ihan hyväkin tavallaan. Kyllä mä ehkä laittaisin sen CVn jo siinä hakuvaiheessa, mutta että sen lisäksi kyllä niin kuin CVn lisäksi laittaisin nimenomaan sen, että muista tavallaan nimenomaan ehdottaa ja tavallaan niin kuin tuoda esille, että hei, että minulla olisi osaamista tehdä teillä esimerkiksi tällaisia tehtäviä. Olen myös kiinnostunut kehittymään näillä osa-alueilla ja olisin myös niin kuin, siksi halukas myöskin ehkä hyppäämään tämmöisiin hommiin aikaisemman työkokemuksen myötä. Voit katsoa CVstä, katson, että minulla on hyvät valmiudet myös näihin tehtäviin. Eli laittakaa se CV sinne, mutta että muistakaa sanallistaa nimenomaan se, että mitä te voisitte tehdä. Ja tämä on yksi sellainen vähän niin kuin tähän liittyvä vinkki, minkä haluan teille tuoda esille, on nyt nimenomaan se, että kun te niitä piilotyöpaikkojakin etsitte ja te laitatte niitä hakemuksia sähköpostilla ja netissä niillä hakemuksilla, niin jos vaan oikeasti mitenkään mahdollista, niin soittakaa sinne yritykseen tai olkaa sinne yrityksen yhteydessä ennen kuin te jätätte sen hakemuksen, koska tosi monesti, jos on vaikka niitä avoimia hakemuspaikkoja, niin kuin niitä postilaatikoita ja niitä yritysten sivuilla ynnä muuta, että jätä meille avoin hakemus, niin niitä ei välttämättä seurata tosi aktiivisesti, niin mun mielestä niin olisi aina tosi hyvä, jos te vaan onnistutte löytämään niin kuin jonkun yhteystiedot tai sähköpostit tai näin, niin soittakaa sinne aina tai olkaa yhteyksissä sinne, että hei, että mä löysin teidän yrityksen ja olen tosi kiinnostunut teistä työpaikkana ja sitten niin kuin kysykää vähän, että onko teillä tällä hetkellä rekrytointitarvetta, miltä tulevaisuudessa näyttää. Mä haluaisin oikeasti niin kuin päästä teille töihin ja aion laittaa teille nyt avointa hakemusta ja sitten lähetätte sen avoimen hakemuksen. Tällä tavoin te varmistatte sen, että te tulette huomatuksi. Että siellä tavallaan muistetaan, että hei, meille soitti silloin pari viikkoa sitten se yksi henkilö, joka oli tosi kiinnostunut. Hän aikoi jättää meille avoimen hakemuksen, luetaanko se? Ja sillä tavalla se prosessi todennäköisesti niin kuin etenee ehkä todennäköisemmin, jos te olette sinne yhteyksissä. Mä ymmärrän, että aina se ei ole mahdollista, aina ei välttämättä löydy edes yhteystietoja, niin totta kai silloin vaan jätetään se hakemus, mutta mikäli mahdollista, niin olkaa yhteyksissä ennen kuin jätätte sitä hakemusta sinne. Mä voisin vielä kysyä, mikäli tämä nyt kuuluu. Joo. En tiedä, onko muilla samanlaista tilannetta ollut, että kohtaako muita, mutta itse ajattelin, että esimerkiksi viimeinen työkokemus niin päättyi sitten koeaikapurkuun. Kannattaako tällaista mainita siellä CV:ssä, kun sitten taas jos mä en laita sitä sinne, niin sitten se työttömyysjakso ikään kuin näyttää, että olisi yli vuoden ollut työttömänä. Mutta sitten että siellä on se edellinen on vaan 3 kuukautta ja sitten on tehty se koeaikapurku. Joo. Kyllä mä laittaisin sen, niin kuin sanoitkin, että jos sä et laita sitä, niin sitten se näyttää, että on ollut tavallaan niin kuin pitkään, niin kyllähän sä voit laittaa sen 3 kuukaudenkin työpätkän sinne
työpätkän sinne, ja eihän sun tarvitse siihen mainita sitä, että se on ollut koeaikapurkua, että tuot vaan esille sen työsuhteen, ja nykyään on tosi paljon määräaikaisia ja semmoisia lyhyitä työsuhteita, eihän se enää nykypäivänä ole mikään ihmeellinen juttu, että tavallaan on tosi paljon semmoisia epätyypillisiä työsuhteita ja eri mittaisia, ja on keikkatöitä ja tällaisia, niin ehdottomasti se 3 kuukautta kannattaa sinne merkata, ja ei missään nimessä kannata, ei sulla mitään velvollisuutta tuo esille sitä, että se oli koeaikapurkua, että sitten totta kai, jos haastattelussa kysytään, että no hei, miksi tämä oli näin lyhyt, niin sitten voi miettiä vähän, että miten sitä asiasta kertoo siellä, mutta että tavallaan kyllä sen voi tuoda ihan hyvin sinne esille, että 3 kuukauttakin on kuitenkin aika paljon työkokemusta, varsinkin jos sitä tavallaan niin kuin alan työkokemusta ei vielä ole paljon kertynyt, niin ehdottomasti. Kiitos. Matti on kysynyt tällä keskustelun puolella, että kannattaako laittaa esim. Peilikonsultin persoonallisuusarviota CV:hen. En laittaisi, koska siinä tulisi nimenomaan se, että taas siitä tulisi siitä CV:stä, siitä tulee paljon pidempi ja tavallaan se on hankalammin niin kuin luettavampi. Että totta kai niin kuin tämmöiset persoonallisuusarviot, niin tavallaan sä voit laittaa ne vaikka muina liitetiedostoina sitten, että mikäli jotain kiinnostaa ja haluaa siihen perehtyä, niin se voi olla vaikka erillisenä tiedostona sitten myös siinä. Mutta en laittaa sitä siihen CV:seen kuitenkaan, että tavallaan pitäisin sen erillään sitten semmoisena NS-lisätiedostona, mikäli joku sitä sitten haluaa katsella. Ja nämäkin on toki niin kuin makuasioita, että tavallaan nämä on tämmöisiä asioita, että tavallaan niin kuin sanoinkin tuossa äsken, että tavallaan kokeilkaa erilaisia CV-tyylejä, kokeilkaa erilaisia tapoja, että se on tosi hyväkin välillä kokeilla, koska CV:n lukijoitakin tavallaan, niin kuin me ihmiset ollaan erilaisia, on paljon erilaisia rekrytoijia, erilaisia tavallaan CV-lukijoita ja jotkut tavallaan niin kuin kiinnittää huomiota eri asioihin ynnä muuta, niin tavallaan ei ole yhtä ainoa oikeaa tapaa tehdä sitä CVtä, vaan nimenomaan on paljon erilaisia tapoja, mitkä on hyviä, niin kannattaa myöskin itse vähän aina kokeilla, että tavallaan mikä tavallaan on se tapa, millä te tulette huomatuksi. Video-CVkin on sitten taas oma asiansa, mistä ei tänään keskustella, mutta että tavallaan videokin on semmoinen, mitä voi myöskin tavallaan kokeilla myöskin semmoisena lisäasiana sitten, millä voi myöskin tavallaan pyrkiä erottautumaan joukosta. Tulisiko vielä kysymyksiä? Onko minkälainen fiilis tavallaan, voitteko sanoa tämän nyt jälkeen, että tiedätte, että miten se osaamispohjainen CV tehdään? Joo, hyvä, kiva. Niina vielä kysyy täältä, että kannattaako projektit, joissa on ollut mukana luetella CV:ssä erikseen, jossa on tapahtunut esim. Opiskelun yhteydessä lopputyössä? Joo, no jos on vaikka tehnyt sitä opinnäytetyötä ja on sitten ollut eri projekteissa, niin kyllä mä ehkä toisin sen esille sitten, mutta se on nimenomaan se, että tavallaan miten se haluaa tuoda esille, että laittaako se sen sinne työkokemukseen vai ihan hyvin, jos on ollut vaikka 5 eri projektin toteuttamisessa mukana, niin sitten senhän voisi nimenomaan laittaa sitten ihan erikseen sinne vasemmalle vaikka otsikkoon, että projektit ja sitten sinne voisi listata, missä projekteissa sä oot ollut mukana. Sekin voisi olla ihan hyvä. Eli voit tehdä erikseen semmoisen osion niille projekteille. Mutta kannattaa ne mainita. En sano, että miksei mainitsisi. Varsinkin, jos olet vasta valmistunut ja ei vielä hirveästi ole työkokemusta, niin laita ehdottomasti. Jarno vielä kysyy, että kannattaa tutkijan tuoda esille hakemuksessa saadut palkinnot ja apurahat? Kannattaa. Ehdottomasti kannattaa tuoda ne palkinnot ja apurahat ehdottomasti esille sitten. Ja nimenomaan se akateeminen CV taas sitten, niin se vähän poikkeaa sitten esimerkiksi tästä osaamispohjaisesta, että siinä nimenomaan pitää tuoda ja kannattaa tuoda ne palkinnot ja apurahat esille sitten ehdottomasti. Jes, hyvä. Hienoa. Hei, jos ei ole muuta kysymyksiä, niin oikein paljon kiitoksia meidän puolesta, että pääsitte paikalle ja toivottavasti saitte paljon hyviä vinkkejä nyt sitten tulevaisuuden varalle ja CV:n tekemiseen ja sitten jatkossa erottaudutte joukosta eduksenne ja saatte hakemanne työpaikan. Olisi tosi hienoa. Kiitos sulle, Hanna, myös. Kiitos oikein paljon. Laitan tosiaan, tallennetaan tämä lähetys ja mä laitan nämä tosiaan Springhausen somekanavilta, laitan tällä viikolla vielä
Mä laitan sinne lisäksi myös muutamia linkkejä, mitkä on hyödyllistä käydä tsekkaamassa. Siellä on työmarkkinatoria ja TE-toimiston tapahtumia ja sitten toi Canvan linkki ehdottomasti. Niin pysytelkää kuulolla ja käykää katsomassa ne. Niin ei muuta kuin kiitos paljon ja mukavaa loppuviikkoa. Kyllä, jes, oikein kivaa loppuviikkoa kaikille ja ei muuta kuin nyt vaan CVn päivitykseen sitten. Hei hei! Moi moi! Moi moi! Moi moi! Nähdään! Nähdään!